Ja siitä Granlund käyttää nopeasti Lehtoselle. Lehtonen paukuttaa eteen sieltä ja nyt on töö! Siellä lepää! Cilinderin selän takana sieltä, kun Granlund-maalivahti ei millään ennätä tuohon takaisin Granlundille. Ja Granlund, mikä veto! Aivan yläpeltiin! Suomi johtaa 2-1 Lehtonen Granlundille ja mikä tälli! Yhlammikko vielä aloituksessa ja Lammikko hoitava kiekko, niin sieltä lähtee noin! Ja siellä on! Tuleeko ratkaisu? Tuleeko ratkaisu? Tuleeko ratkaisu? Tomkins on laitettu ylivoimaisen tehtävän eteen tuolla Kanadan maalilla. Ja auta armias, kun vuorostaan seuraavan kerran helähtää aivan yläkatossa. Tomkins menyy hienoon jalkatorjuntaan. Ja ylivoima jatkuu edelleenkin. Heiskanen pitää kiekon hyökkäisellä. Minuutti vielä jäljellä. Heiskanen, Granlund. Ja nyt väsyttäkää se 3-4 ja Suomi on maailmanmestari! Suomi on maailmanmestari! Ja kuka lyö? Kuka lyö? Kuka lyö? Sakari Manninen iskee Suomen 4. maailmanmestaruuteen. Ja vielä kerran nauttikaa koko Suomi. Sieltä se tulee. Matt Tomkinsin ohi. Ja sitten vain varusteet pyyntiin. Se yleinen taputteluseremonia. Taputtakaa nyt pojat kaikki.